Moikka kaikille! Te olette toivonut aika paljon videopostausta, niin mä ajattelin tehdä pienen videon teille. Toivottavasti mun ääni kuuluu tarpeeksi hyvin tästä videokamerasta. Eli mä ajattelin esitellä teille tänään tämmöisen uutuuden, eli kodinkoneasusteet. En tiedä, ootteko te kuullut tämmöisistä kodinkoneasusteista aikaisemmin? Nämähän on tulossa tosi kovaa vauhtia markkinoille. Eli kyseessä on tämmöiset ihanat korut, joilla koristellaan kodinkoneita. Ja mä voisin kertoa vähän tarkemmin näistä mun yksilöistä. Eli ihan ensimmäisenä tuossa vasemmalla näette tuon mun kapselikoneen kaulassa ihanan tommosen valkokultaisen riipuksen. Ja siinä roikkuu tommosia kristalleja ja helmiä. Ja tää mallihan on suunniteltu just tätä mun kahvikonetta varten. Ja sillä on hintaa varmaan semmonen, olisiko sille 400 € ollut hinta. En tiedä, tuleeko niihin sitten jotain alennuksia jossain vaiheessa, kun ne suuremman maailman tietoon sitten päätyy. Ja sitten tässä toisena oikealla näette tuossa mun vedenkeittimessä tommosen tosi kivan kahvakorun. Ja tässä on aitoja helmiä ja sitten on Swarovskeja. Ja tommonen joustava nauha kun siinä on, niin tänhän voisi kiinnittää esimerkiksi myös imurinletkuun tai mihinkä muualle tahansa, mihinkä se nyt sitten sopisikin. On kyllä tosi kaunis. Ja sitten viimeisenä täällä ylhäällä mikrossa mulla on tommonen pantokoru. Ja tää on vähän erikoinen siinä mielessä, että tää nopeushan tulee ilmi vasta sitten kun ton mikro laittaa päälle. Mä en demonstroi sitä sen tarkemmin, kun mulla ei just nyt mitään lämmitettävää, kun aamupuuron ehin jo nautiskella. Mutta siis panna-idea on se, että se säkenöi tuolla mikrossa silloin kun siellä lämmittää jotain. Sieltä tulee semmosia upeita säkenöiviä vilkkupaloja. Mulle tulee aina ihan joulumieleen. Ja tosi ihanaa fiilistellä talven tuloa, kun mikro on tommonen sparkling. Mutta mulla nyt ei ole näistä koruista tämä enempää tässä vaiheessa sanottavana, että kannattaa kurkata, netissähän niitä myyvää jo ja varmaan jossain vaiheessa saa ihan kultaliikkeistäkin. Mutta mä lähden fiilistelemään tonne peiton alle lämpimään. Mä oon semmosen pienen pesän tehnyt mun vilteistä ja tyynyistä sinne. Nappaan ehkä sen Teemukin vielä kouraan. Moikka!